Sä vertasit niin ihanasti siinä haastattelussa vanhaa posliinikuppia ja rakkautta. Niin kuinka molempia pitää käsitellä varovasti. Tai ne menettävät arvonsa. Yhden palveluksen mä sulta pyytäisin. Persuksiin. Päinvastoin. Sun sanoisi avulla mä sain takaisin mun elämänuskoni. Ja naapurin Kirstikin uskaltaa taas rakastua. Ois hienoa lukea lisää sun ajatuksista. Onko sitä missään muissa julkaisuissa? No ei valitettavasti. Siis ainakaan vielä. Saisit sinäkin tosi hajutonta toimintaa. Persuksiin. Sääli. Oli ihana tavata. Kiitos. Hei hei. Terve menoa. Joko sä uskot, että se oli hyvä haastattelu? No niin varmaan. Yritä jossain muualla. Pönttö. Mä en oo vielä perunut sitä huomista kirjahaastattelua. Rahantuloa ei voi estää! Toi sun fanis oli kyllä ihan eri mieltä. Niin, mut jos et sä sitä itse halua, niin ei, miksi sille sitten mahtaa? Ole hyvä ja poistu.